Rauhaa kaikille ja tervetuloa pieneen hartaushetkeen. Tänään minulla on aiheena hengellinen kasvu ja hengellisen ymmärryksen kasvu. Ja hengellinen ymmärrys on siis, kohta kuulemme mitä ja sitten kuinka käytämme sitä itsemme ja muihin. Ja nyt luen teille Jesaja 40 ja sieltä 19 ja 20. Mestari valaa Jumalan kuvan, kultaseppä päällystää sen kullalla, takoo sille hopeaketjut. Kenellä ei ole varaa sellaiseen uhrilahjaan, se valitsee puun, joka ei lahoa, ja etsii taitavan mestarin pystyttämään Jumalan kuvan, joka ei horju. Kasvamme hengellisesti sitä mukaan, kun hankimme hengellistä ymmärrystä lisää ja annamme sen vaikuttaa ajatuksiimme, asenteisiimme ja tekoihimme. Kun antaudumme tähän Jumalan sanan muuttavaan prosessiin, niin Pyhä Henki tekee meissä työtään. Hän opettaa, ohjaa, lohduttaa ja kasvattaa meitä kohden hengellistä täysi-ikäisyyttä ja hengellistä kypsyyttä. Hengellisen kasvun tie kohti täyttä hengellistä ymmärrystä vaatii kokoaikaista sitoutumista Jeesukseen. Jeesuksen morsian on hänen seurakuntansa täällä maan päällä ja me olemme osa tätä seurakuntaa. Siksi Jeesus rukoilee jäähyväisrukouksessaan Johanneksen 17. luvussa, että hänen seurakuntansa olisi yhtä ja yksimielisiä. Jeesukseen sitoutuminen vaatii sitoutumista omaan seurakuntaan. Jeesuksella on varattuna meille jokaiselle ihan oma seurakuntapaikka ja se vaatii meiltä jokaiselta myös lihamme sopeutumista vaativimpiin ihmissuhteisiin. Hengellinen ymmärrys on sitä, että suhtaudumme erittäin kunnioittavasti, kuuliaisesti ja arvostaen hänen sanansa, eli meidän omaan raamattuumme, tutkimalla sitä. Se on sitä, että etsimme häntä, meidän omaa rakasta Herraamme, ja luomme läheisen suhteen häneen, pyhään kolmiyhteiseen Jumalaamme. Etsimme hänen sanastaan hänen meille antamaan uuden elämän periaatteita ja toteutamme niitä elämässämme. Viemme rukouksessa hänelle kiitoksen, kunnioituksen ja tarpeemme. Esirukoilemme sydämellämme olevien asioiden puolesta ja harjoittelemme tekemään elämänvalintojamme Raamatun periaatteiden pohjalta. Vastaamme vastustajillemme harkitusti tai emme ollenkaan. Vältämme väittelyjä. Ymmärrämme, että kannamme sydämissämme ja sisällämme aarretta, Jeesuksen Kristuksen läsnäoloa Pyhän Hengen kautta. Pidämme sydämemme puhtaina maallisesta turmiosta ja himosta. Luomme tasapainoisen ja jatkuvan yhteyden Jeesuksen seurakuntaan ja annamme sille panoksemme. Johannes 13, 6 ja 7, siellä sanotaan, Jeesus sanoo näin, mitä minä teen, sitä sinä et nyt käsitä, mutta myöhemmin sinä sen ymmärrät. Tämän hän sanoi Pietarille. Pietari oli varmasti hämmentynyt katsellessaan oman vuoronsa lähestyessä, kuinka hänen mestarinsa pesi opetuslasten jalkoja. Hän ei vielä tässä vaiheessa ymmärtänyt Jeesuksen opetusta siitä, että johtajan on oltava muiden palvelija. Ajatus palvelevasta johtajuudesta voi olla vieras niille, jotka eivät ole tottuneet ajattelemaan
toisten hengellistä kasvua ja hengellistä hyvinvointia. Olemmeko me valmiita kantamaan vastuuta niistä, jotka Jumala on antanut ohjaukseemme, olivatpa he sitten lapsia, työntekijöitä tai vapaaehtoistoimijoita. Siellä Johannes 13, 8 ja 9, kun Jeesus sanoi, ellen minä pese sinua, ei sinulla ole osuutta minun kanssani. Hän saattoi tarkoittaa, että ellei hän puhdista Pietaria synneistä ristinkuolemallaan, Pietarilla ei olisi yhteyttä häneen. Toisaalta hän saattoi tarkoittaa myös sitä, että ellei Pietari nöyrtyisi hänen tahtoonsa, Pietari ei koskaan oppisi nöyryyttä. Sitten luemme ensimmäinen Pietarin kirjaan. Siellä sitten Pietarista tuli apostoli ja hän kirjoitteli juutalaisille kristityille sitten näin. Ensimmäinen Pietarin kirje 5 ja sieltä jae 3. Tuolla se on. Ensimmäinen Pietari 5, 3. No niin. Älkää herroina hallitko niitä, jotka on teille uskottu, vaan olkaa laumalle esikuvana. Tässä on erittäin tärkeä periaate ihan meille kaikille kristityille. Tässä puhutaan aiheesta vallankäyttö. Pietari neuvoo seurakunnan vanhimpia muistamaan Jeesuksen antaman esimerkin palvelemisesta. Pietarikaan ei nostanut itseään yläpuolelle oman seurakuntansa vanhimpia, vaan teki hyvää työtä muiden rinnalla. Esimerkillään myös Pietari osoittaa kristillisen johtajuuden tärkeään periaatteen. Se perustuu palvelemiseen, ei valta-asemaan. Ja tämä kyllä koskee ihan meitä jokaista kristittyä. Kaitsija ymmärtää, että hänen tehtävänään on pitää huolta Jumalan laumasta. Hänen vaikuttimenaan on halu palvella vapaaehtoisesti. Kaitsijaa kiinnostaa, mitä hän voi antaa sen sijaan, että mitä hän voisi saada. Hän johtaa esimerkin avulla, ei voimalla eikä vallalla. Me kaikki vaikutamme toisiimme jollakin tavalla. Mikä tehtävämme sitten onkaan, meidän tulisi kantaa vastuuta Pietarin mainitsemien periaatteiden mukaisesti. No sitten tuo Paavalin kirje kolossalaisille ja sieltä 2. luvusta otamme jakeet 1-3. Tahdon teidän tietävän, kuinka suuri taistelu minulla on teidän tähtenne ja laodikealaisten ja kaikkien niiden tähden, jotka eivät ole nähneet minun kasvojani, että he sydämet yhteen liittyneinä rakkaudessa saisivat rohkeuden omistaa täysin varman ymmärtämisen koko rikkauden ja pääsisivät tuntemaan Jumalan salaisuuden Kristuksen. Hänessä ovat kaikki viisauden ja tiedon aarteet kätkettynä. Tällaista on elämä Kristuksessa. Ja siellä sanottiin sydämet yhteen liittyneinä rakkaudessa. Vaikka emme kaikki lähimmäisiämme pystykään rakastamaan, mutta Jeesusta jokainen voi ja pystyy rakastamaan koko sydämisesti. Kun meillä on yhteinen rakkauden ja kiitollisuuden ja palvonnan kohde, Jeesus, kiinnitämme katseemme yksin häneen ja niin elomme seurakunnassa on paljon helpompaa
ja merkityksellisempää. Ja sitten tässä Raamatun jakeessa sanotaan varman ymmärtämisen koko rikkauden ja pääsisivät tuntemaan Jumalan salaisuuden Kristuksen. Paavalin aikana ja vielä nykyäänkin on liikkeellä paljon harhaoppeja ja Paavali halusi varmistaa, että hänen perustamansa seurakunnat ymmärtäisivät pelastuksensa syvimmän periaatteen ja rukouksessa etsisivät ja löytäisivät vahvan uskonyhteyden Jeesukseen ja hänen seurakuntaansa ja olisivat uskollisia ja sitoutuneita seuraamaan vain Jeesusta. Tämä esti silloin ja estää yhä harhaoppeja pesiytymästä seurakuntaan. Siteeratakseni One Way Missionin Teppo Lehtimäen saarnaa, ja saarnan nimi oli Johdatuksen vaiettu puoli. Jeesuksen seuraaminen on menestys. Ei, se ei ole menestysteologiaa. Jeesuksen seuraaminen on menetysteologiaa, siis ei menestysteologiaa. Ja että kärsimys ja vastoinkäymiset tulevat Jeesuksen seuraajille luontaisetuna. Minusta tuo on kyllä hyvin sanottu. No sitten otamme 2. Timoteuksen kirja ja sieltä jae 2 ja 2. luku ja jae 7. 2. Timoteuksen kirja, 2. luku ja jae 7. Eihän Jumala ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen ymmärryksen hengen. Ja tässä Herra antaa sinulle ymmärrystä kaikkeen. Timoteuksen tuli kuunnella Paavalia ja Jumala antaisi hänelle ymmärrystä kaikkeen. Jumala puhuu Raamatun kautta, mutta sitä tulee lukea vastaanottavaisena ja avoimin mielin. Sanan äärellä voi pyytää Jumalaa näyttämään hänen ajattomia totuuksiaan ja opettamaan, miten niitä voi soveltaa arkeen. Hän on lähettänyt meille Pyhän Hengen, joka auttaa meitä hänen sanansa ymmärtämisessä. Tässä on Johannes 14:26. Kun minulle tulee joku vaikea paikka Raamatusta, joka ei niin kuin heti aukea, niin saatan soittaa omalle pastorilleni ja pyytää häneltä, miten hän on sen asian ymmärtänyt. Lisäksi minun käytössäni on kommentaariraamattu nimeltä Sana elämään, ja sen on julkaissut suomen kielellä Aikamedia. Väärät opettajat olivat ongelma Efesoksessa. Tämä löytyy esimerkiksi Apostolit 20 luvusta ja 1. Timoteus 1. Harhaoppien ja epäterveen opetuksen ytimessä on väärä kuva Jeesuksesta. No sitten menemme sinne Matteus 13 ja sieltä tämä kylväjävertaus. Ja luen tästä kylväjävertauksesta pienen pätkän, jakeet 5 ja 6. Toiset putosivat kallioperälle, missä niillä ei ollut tarpeeksi maata. Ne nousivat oraalle, koska niillä ei ollut syvää maata, mutta auringon noustua oraat paahtuivat, ja koska niillä ei ollut juurta, ne kuivettuivat. Juurtuminen Kristukseen on hengellisen ymmärryksen ja hengellisen kasvun syy ja seuraus. Meidän on välttämätöntä juurtua syvälle Jeesuksen tuntemiseen ja elää lähellä häntä, jotta selviämme elämäntaipaleemme uskomme säilyttäen.
On tärkeää, että keskitymme elämässämme löytävään syvemmän suhteen Kristukseen, kuin että keskittyisimme vaan murehtimaan maisia ongelmiamme tai eläisimme hengellisesti pinnallista elämää. Eli syvälle Jeesukseen keskittymällä elämällämme Jeesuksen seuraamiseen, ei omiin murheisiimme tai elää vain pinnallisesti uskon elämäämme. Meidän maalliset ongelmamme eivät jatku kuolemamme jälkeen, mutta elämä Jeesuksen kanssa ja hänen yhteydessään alkaa jo täällä ajassa ja jatkuu iankaikkisuudessa. Tällä hetkellä meillä on kaksoiskansalaisuus, taivaan kansalaisuus ja tämä oman maan kansalaisuus täällä maan päällä. Laittakaamme asiamme tärkeysjärjestykseen. Ensiksi Jeesus ja hänen sanansa, toiseksi elämämme koko sydämisesti hänelle. Ja nämä ovat täällä niin kuin omassa sisimmässämme olevia asioita. Ja sitten kun siellä on asiat kunnossa, niin voimme katsella ulkopuolisia asioita. Eli kolmanneksi huolehtikaamme omasta perheestämme ja Kristuksen ruumiista eli maanpäällisestä seurakunnasta. Sitten on lähimmäisten kohtaaminen rakkaudellisessa hengessä. Ja kun me tämän teemme, niin omille murheille ei juurikaan jää aikaa. Kun Jumalan sana alkaa elää meissä, asenteemme ja ajatuksemme alkavat automaattisesti muuttua. Kasvun myötä sinä ja minä emme enää ole itsekkäällä tavalla tärkeitä. Jeesus on tärkeä ja sisäistä yhteyselämää hänen kanssaan vaalikaamme totisella sydämellä. Kiitos rakas Jeesus, että olemme jälleen saaneet olla pienen hartauden äärellä ja Herra, me haluamme rakastaa sinua koko sydämestämme. Herra, auta meitä lähestymään sinua, sillä sinä olet sanonut sanassasi, että sinä myös silloin lähestyt meitä. Ja kiitos, että meillä saa Golgatan ristin veren kautta olla yhteys myös ihan taivaalliseen Isään. Kiitos Jeesus, mitä sinä teit Golgatan ristillä. Vuodatit veresi meidän puolestamme, jotta me pääsisimme ikuiseen yhteyteen, iankaikkiseen elämään kerran taivaaseen, taivaan valtakuntaan. Kiitos, että me täällä saamme jo kasvaa kohti hengellistä täysi-ikäisyyttä ja kohti hengellistä kypsyyttä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Oikein hyvää päivää ja iltaa ja yötä ja iltapäivää ja aamua. Kuullaan seuraavassa jaksossa. Moi, siunausta.